Morjensta. Ollaan täällä yhdellä kaverin luona täällä ja tuli tuossa istuuksessa, niin se sanoi, että hänellä aika komia petäjä. No eihän sinä mitään, tähän piti lähteä kaatomaan. No pitää ottaa vähän tietoja tuossa lisseen, niin katsotaanpa sitä petäjä tää lissee tuossa. Niin minä jatkan tätä videota kohta. Joo, tämä on joskus 60-70-luvulla on ilmakuvasta otettu tämä puuni. Se on silloin jo ollut tämän näköinen. Totta kai on se nyt vähän varmaan kasvanut siitä, mutta on kyllä mahtavan näköinen puu. En lähde kiippeämään, mutta oksatti on tuommoisia jo tosi, että saa vaikka polttopuita tehtyä. Että eipä tämmöistä puuta ikinä kannata kyllä kaattaa. En osaa sanoa paljonko tuo, mutta varmaan metri on hyvin nyt tuo halakasi. On todella vaikuttavan näköinen puu. Vai mitä ootte mieltä? Pankkihan kommenttia tähän. Siellä muuten aurinko paistaa jo tuolla yllällä. Mutta eipähän siinä mitään. Mitenkä se on lauantai-ilta pyyhkin. Hyvin. Ei tosiaan, on tässä yhdellä kaverin luona. On kuvannut täällä ennenkin tässä samassa pihassa. Useita videoita on tehty. Aurinkopaneeleista myös ja muuta on kuvattu täällä. Ja moto on tuossa kanssa. On tuo Samiikki. On täällä vähän Samia morjestamassa. Sano tähän Samille terve. Mutta ei siinä mitään. Tuota. Korolla. Olisi korollakin kulma myynnissä, mutta ei myö nyt sitä ruveta kaappumaan. Tälle pitää uusi video tähän. Mutta ollaanpas kuulolla tuossa taas ja uusia videoita tulee, et kunhan keriittää. Mutta hyvää lauantai-iltaa kaikille ja minä lähden muikun paistoon. Tai syömään, ei minun tarvitse paistoon, niin kun lähden syömään ja saunaan. Ollaanhan kuulolla tuossa ja morjensta.